Metsätöistä vaarallisimpia on myrskytuhojen raivaus. Myrskyn epäjärjestykseen kaatamien puiden lisäksi raivaustoimenpiteitä aiheuttaa voimakkaasti kallistuneet, kaatumisvaarassa olevat puut. Tällaiset puut voivat olla kallistuneina sähkölinjoja kohti, jolloin niiden kaatosahausta ei voi suorittaa metsuri, eikä myöskään metsäkone kalustolle annettujen teknisten rajoitusten vuoksi. Ainoa keino sähkölinjoja kohti kallistuneiden puiden raivaamiseksi on metsurin ja metsäkoneen kuljettajan toteuttama turvalliseksi varusteltu yhteistyö. Metsäkoneen läheisyydessä oleminen on aina vaarallista. Työtehtävässä toimivalle metsäkoneelle on määrätty laajat turva-alueet, joiden sisäpuolella ei saa oleskella. Vaaraa aiheuttaa esimerkiksi mahdollinen ketjuluoti, kaadettavan puun kaatama viereinen puu tai puomin ja koneen liike. Metsäkoneen ohjaamosta on pääsääntöisesti hyvä näkyvyys kaikkiin suuntiin, mutta metsä työskentelyympäristönä ja koneen suuri koko voivat luoda näkyvyyteen hetkellisiä katvealueita. Koska metsuri joutuu työskentelemään näissä erikoistapauksissa aivan metsäkoneen vieressä, voidaan työ suorittaa turvallisesti vain siten, että metsäkoneen hallinta luovutetaan kokonaisuudessaan jalkaisin työskentelevälle metsurille. Metsäkoneen kuljettaja ei saa tehdä mitään toimenpidettä ilman metsurin lupaa tai määräystä. Metsäkonetta siis ohjaa sen vierellä työskentelevä jalan liikkuva metsuri. Tällaisen yhteistoiminnan suorittaminen edellyttää reaaliaikaista, katkeamatonta ja viiveetöntä kommunikointiyhteyttä. Tämä toteutuu nykyaikaisella radioliikenteellä metsurin ja kuljettajan välillä. Kun näköyhteyttä tuetaan selkeällä puheyhteydellä, vähenee virhetulkintojen määrä ja kaikki toiminta voidaan pysäyttää mahdollisen vaaratilanteen ilmetessä. Hei Ossi! Minä en näe sua missään. Missä sä olet? Okei. Minä olen täällä sähkölinjalla ja näin sinut. Olen noin 100 metriä sinun keulasta katsottuna. Aha, selvä. Asia kunnossa. Voinko toimia? Voit toimia, eikä tule likelle. Selvä. Hyvä. Metsäkoneen ja metsurin yhteistyö aloitetaan pelastustoimenpiteiden suunnittelulla, yhteysvälineiden toimivuuden ja kuuluvuusalueen varmistamisella sekä oman sijainnin määrittelemisellä. Oma sijainti tulee olla työntekijän sekä työnjohdon tiedossa ja pelastushenkilöstölle selkeästi ilmoitettavissa. Raivaustyömaa merkitään huolellisesti asianmukaisilla varoitus- ja kieltokylteillä. Kun yhteydenpitovälineet on saatettu toimintakuntoon, merkitsee metsuri raivausalueelle johtavan ajoreitin sekä raivattavat kohteet. Metsäkone noudattaa metsurin antamia ohjeita tarkasti. Metsäkone tarttuu raivattavaan puuhun ja nostaa sen pystyyn kallistussuuntaansa vasten. Rungon painopiste jätetään kallistussuunnan puolelle, jotta juuriston lisävauriot vältetään eikä puu irtoa hallitsemattomasti maasta. Kun puu on saatu suoristettua, poistaa metsäkoneen kuljettaja käytöstä kaikki metsäkoneen automaattiset toiminnot katkaisemalla kuormaajan hallinnan ohjausvirran. Tämä estää puomin, koneen sekä sahan toiminnan, mikäli koneen kuljettaja erehdyksessä koskettaisi koneen ohjaimia. Metsäkoneen äkillinen liikkuminen on näin estetty. Nyt metsuri on valmis suorittamaan normaalit sahaustoimenpiteet. Kun metsuri on suorittanut kaatosahauksen, hän siirtyy kauemmaksi turvallisen etäisyyden päähän. Metsäkoneen kuljettaja palauttaa virran kuormaajan hallintalaitteisiin ja suorittaa kaadon luvan saatuaan. Jatkuva kommunikointi ja suoritettavien toimenpiteiden ääneen kuvaaminen auttaa molempia työntekijöitä havainnoimaan tilannetta ja sen etenemistä. Johtoja kohti kallistunut puu voidaan nostaa pystyyn myös metsäkoneen vinssiä käyttäen. Tässäkin tapauksessa metsäkone toimii vain metsurilta saatujen ohjeiden mukaisesti ja vain luvan saatuaan. Kiristä sen verran, että köysi on kireällä ja pikkusen näet niin? Puu heilasta, niin mä kerron, että lopetan, niin katsotaan. Okei, sieltä se nousee toisen takaa. Se on lukittu tilassa. Joo. Nyt
Nyt seis. Selvä. Ja nyt mä suoritan sahauksen. Ok. Okay. No niin, hyvin onnistui. Irrotan vinssin, selvä. Reaaliaikainen langaton tiedonsiirto metsurin ja metsäkoneen kuljettajan välillä mahdollistaa turvallisen yhteistyön toteutumisen. Mikäli tähän ei ole mahdollisuutta, voidaan perinteisiä käsimerkkejä käyttää sillä ehdolla, että myös tuolloin metsäkoneen kuljettaja toimii ainoastaan metsurin ohjeiden mukaisesti vain tältä luvan saatuaan. Jalan liikkuvan metsurin toimiessa koneen ohjaajana vältytään virheellisiltä oletuksilta ja vaarallisen työmaan tilannekuva on työntekijöidensä hallinnassa.